Olen Juho ja toimin Aftersales-insinöörinä Lawyer Oyllä. Pääpiirteissään se tarkoittaa tuotteen valmistumisen jälkeisen loppuelinkaaren aikaista hallintaa. Lawyer Oy tekee hyvinvointiteknologialaitteita ja se pitää sisällään sairaalasängyistä, hoitosänkyihin, leikkauspöytiin, fysioterapiatuotteisiin. Aika iso osa, jos menee vaikka Helsingissä sairaalaan, niin aika iso osa niistä laitteista, mitä siellä käytetään, on meidän valmistamia. Huoltotoiminta käytännössä lähtee siitä, että kun asiakas ottaa meihin yhteyttä, sen jälkeen pyri itse ratkaisemaan sen ongelman ja jos en pysty, niin sitten tulee tuotekehitys mukaan kuvioihin, mennään tuotantolinjalle katsoa, että hei, että miten tämä laite niin oikeasti käytännössä toimii ja missä niitä ongelmia saattaa olla. Ja yrityksenä me halutaan, että meidän tuotteet kestää mahdollisimman pitkään, niiden elinkaari on pidempi kuin kilpailijalla ja siinä vaiheessa niin se meidän huollon toiminta ja palvelun laatu, niin on se sitten varausia tai on se sitten konkreettinen huoltokäynti tai puhelintuki tai mikä vaan, niin se on aika isossa roolissa siinä. Kun mietitään meidän tuotekehitystä ja suunnittelua, niin meillähän on siellä fysioterapeutteja ja meillä on sairaanhoitajia entisiä, ketkä niin kuin auttaa siinä projektissa, että se lopputuote olisi mahdollisimman paljon niin kuin asiakkaan mieleen. Eli on se sitten sänky, että siinä olisi mukava olla ja kaikki toimii. Tai sitten on se meidän fysioterapiapöytä, missä hierotaan tai näin poispäin. Ja että se on niin kuin mahdollisimman mukava käyttää tai olla sitten asiakkaana siinä pöydän päällä.